taas tänne Mr. Ompun eksoottisten juomien testailusarjan pariin. Ja tänään olisi vuorossa tämmönen Apple. Tää kuuluu on sama valmistaja kuin tällä, mutta vaan eri maku. Nyt on Apple. Eli tässä tulee taas designille täydet 5/5. Ja katsotaan nyt sitä makupuolta. Haistetaan. Tuoksuu jollekin omenakarkille. Väri on vaalea. Jälleen. Sitten maku. Innolla odotan. Aika kirpeetä, mutta tosi tämmöistä raikasta. On kyllä hyvä. Tää on tosi tälle kesällä piristää. Mä tykkään kyllä. Maku saa 5/5, että tää oli kyllä aivan loistavan